Siellä ne kelkat uottas meitä. Lähdetkö hakemaan? Lähdetään. Eli se tullaan tulla Eerolle meille sinne paikallireissulle. Tää katsoo aika hyvä tosa, että kestää. Kyllä. Tässä on sitten vissiin minulle valmistumassa sininen T8-malli. Kyllä. Joo. Tää menee tuonne toiselle puolelle. Täällä on meillä kokoonpano, täällä kasataan kaikki Esla-tuotteet ja tässä meillä on sitten teidän kelkkojen kasaus alkaa tässä. Että teidän työväline niin sanotusti, mitä te urheilette, niin saa sitten muotonsa tässä. No niin, ja nyt kohti paikkalia. Hyvä, kelkat ovat valmiit. Kiitoksia, Esla. Nämä kelkat lähtee sitten sinne Baikalille 3. päivä maaliskuuta. Ja mennään ensimmäistä kertaa Baikalin yli suomalaisella kelkalla. Kovasti paljon kiitoksia. Joo, olkaa hyvä vaan. Ja firman slogan ja sanoksen, että uutta potkua teille sinne Baikalijärvelle. Ja välineistö teillä on kunnossa, ettei muuta kuin terve meno. Lähettiin sitten. Huu! Jee, Baikalille! Hyvä! No niin, Eero. Lähetään sitten ja Mervi Mukka. Скорее всего, где-нибудь, может, остановимся, но в расчете где-то 5 часов. Baikalin pyhillä paikoilla on hyvä niitä muistoon noita Baikalin suojelusasioita, niin tässä laitetaan tämmönen tuulinaa, tuulipaikka tänne meille matkan suojeluksi. Näin, 3 solomua, että pyhä purhan meille hyvän matkan suo tuonne Baikalille, mikä tuossa hienosti näkyy ja avautuu. Mennä ostaa huopit, kun tulee Eerolle. Huopikkaat, huopikkaat, äiti koittaa piilottaa. Sama se. Terve vaan, poika. Että maalinki. Illa sukka pitää olla siinä. Pitää kysyä vielä. Tää koivaria. Se tiire. No niin, tässä ollaan Baikalin puiston konttoriin menossa. Pakkasta 32.
Katsotaan miten kävi sisällä. Päästäkö matkaa? No niin, lähdetään. Sä pakatan siinä, niin oi, pyyni. Oi. Olen Markusin Seibel. 100 лет. 100 vuotta. Заповедник. О, congratulations. Yeah. Самый старый заповедник России. Ой. Финланд тоже. Спасибо. Vau, napaisti. Spasitta. Joo, hieno. Otetaan mukaan tuonne reistä. Joo, lukemista illaksi. Trikkäkö? Oi, minkälaista jäätä täällä paikkalilla on. Tuolla on tuo pyhä nenä, syvö toi niemi ja siellä on Mervi ja Eero ja menossa ja me on täällä kirkkaanjään kohdilla. Tässä on paikotellen tätä sastrukia, tämmöistä pinttautunutta lunta, missä potkuri takkuu, mutta tää on ihan mieletöntä. Oi tätä kirkkautta ja tuuli on ravaakka, lännestä vasta tuuleen painetaan, mutta ei pääse mitään haittoa. Meillä on tässä kirkasta päivää aikaa. Jihihuu! Paikka alla! Hei! Synttärit. Juha on synttärisankaripoika. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Hei, oh, kiitos. Mä sain hienon lahjan. Happy birthday to you. Lahjan. Happy birthday to me. Happy birthday dear Juha. Happy birthday to me. On olot nameina. Tuuli on kääntynyt ihan vastakkaisesta suunnasta. Sehän tarkoittaa sitä, että vasta tuuleen mennään. Ihana sitten. No nyt kun on päästy tänne pyhälle nenälle, niin pitää uhrata burhanille. Eli hengille, että ne meidät viepi hyvin perille. Tässä on tällä Eeron antama trommi. Nyt meillä on hyvä matka.
pojat on jäät ihan mielettömän hienot. Kaikki on kohillaan, mutta se on niin liukastu tuo jää, että ei siinä potkukelekka, se vaan pyörii kuin väkkärä. Mutta ei valiteta, ollaan tultu jo pitkän matkan. Suomalaisella sisulla mennään. Ja tuolla edessä Uskoni, eli Jänissaari häämättää. Sinne on matkamme nyt. Alkutalvesta tulluna lumikinos ja tuossa on hengitysavanto, ainakin näyttää siltä, ja täällä jossakin sitten hylje hoitaa poikasia maaliskuun alussa, kun ollaan, niin siellä on kuuttipesässä. Aika hauska paikka. Dobre utre täältä Uskonin säähavainto asemalta keskeltä Baikkalijärven. Aamu on rapea, eli 30 astetta pakkasta. Nyt lähdetään tänään luistelemaan sitten kohti Cape Rytyä, joka on tuonne suoraan länteen, semmonen reilu 30 kilometriä pitäisi olla. Viimeinen osuus Baikkali-ylityksessä. Kyllä, mitkä on viiliset teitä, mitä sanoo meri? No jos pysyy 100 metriä pystyssä, niin se on jo aika hyvin. Meillä. 30 astetta pakkasta ja tämmönen, meillä saattaa nyt olla pikkusen myötätuuli, niin minä olen siitä iloinen. Kyllä tästä hyvä retkiluistelupäivä tulee. Kyllä, mennään reippaan mieli. No. Ensimmäistä kertaa tuli tämä ajatus paikkallista mieleen ja talvella tänne retkeilemään. Niin, että eihän tänne mitään ahkiota saa tuotua ja vaikeaksi menee kaikki, mutta nyt kun ollaan sitten päästy toteuttamaan ja koneessa on hienosti rinkka tullut ja luistimet vielä kaikilliseksi mukana, niin se unelma, mitä ajatteli paikkallista, mitä täällä voisi niin retkeileminen hienoa millään olla, niin myötätuuleen. Tämmöisessä auringonpaisteessa huippujäillä luistella. Ja tänään se on toteutunut ja toteutuu. Kiitos siitä paikka. Ei turhaa Baikkalia sanota superlatiivien järveksi. Tää on toisella planeetalla on. Tai kolmannella. Tuossa alla vettä yli kilometriä. Sen paljon elämää siellä on. Aarearkun kannen alla. Sitten laitetaan tuonne nämä tuulipaikat muistoksi tästä retkestä suojelemaan vielä tuleville reissulle meitä. Ja kaikki, jotka siellä käyvät.